labyrintti sisällä. Siellä se on. Se on mun sisällä! Se se on! Siellä, talitintti. Haukutellaan sen sisällä. Siellä on talitintti. Talitintti. Talitintti, ei saa röyhtää. Missä se nyt on? Tuolla. Taikaan! Täällä? Näytä. En päästä teitä sinne! Sä menen takaisin ylös. Mä en päästä teitä sinne! Onko se talitintti yhä? Siellähän se elää. Ei! Muuten ei saa mennä. Kyllä se elää.